täällä on alkanut selvästi muodostua kaksi eri ryhmää. Ja Onni on alkanut ottaa johtajan roolia. Siis se tuli eilen avautuu. Se kaipaa talon ulkopuolista elämää. Älä. Kuulitko sä, että Viljalla on ollut aika vaikeeta päikkärihuoneessa? Kui? No, kato, ei se saa oikein nukuttua, kun se sen isoveli valvoo. Niin. Mainostaja. Nyt lähdetään Big Brotherin ja muiden ilmiöiden jäljille. Uusi nettisarja selvittää, miten MTVn ilmiöillä tehdään kauppaa. Katso jaksot spotti.fi/ilmiöt.